olemata. Rakkaudesta maaseutuun. Tuttuja kavereita vuosien takaa. Otetaan vielä yhdet löydyt. Meidän pitää lähteä kohta. Mä ymmärrän kyllä, muumit voi olla todella pelottavaa, kun siellä on niitä mörköjä ja luonnonmullistuksia. Rauhallista ruokahetkeä edeltää usein vilkkaat vaiheet keittiössä. Vastuullisesti valmistettu. Aivan. Kyllähän sitä menestysdiilin voi sopia fiilikselläkin. Mutta kyllähän sitä kiinteistökauppaa syntyy, kun tekee kaiken itse. Moi! Päivää! Vieläkö ehtis tähän asuntokaupat? Sanon, että noin ei ole ok puhua. Pitsö!